Elina Saksalan teos Eija Ahvo, elämän sain soimaan. Kustantaja Reuna. Lukijat Eija Ahvo, Joonas Saartamo, Susanna Haavisto, Elina Saksala. Äänitys Heikki Savolainen, Booknet Oy, 2022. Koska tämä keväinen päivä on muuttunut lähes kesäksi, niin aloitamme tämän tilaisuuden, johon olette näin suurilukuisesti saapuneet kuulemaan, niin mä aloitan tämän laululla. Summertime, and the living is easy. Fish are jumping, and the cotton is high. Oh, your daddy's rich, and your ma is good looking. So hush, little baby. Kiitos Eija. Kesäaika on julistettu alkaneeksi. Ja oikeastaan me aloitettiin tämä yhteistyö 2 vuotta sitten näihin aikoihin suurin piirtein. Jaha. On se. Vähän enemmän volaa ehkä sitten. Joo. Ja silloin ihan ensimmäisissä keskusteluissa, niin sä nostit esille tietyt 3 teemaa tai 3-4 teemaa, jotka ainakin tässä kirjassa pitää olla, kun sun elämästä ja sun arvoista puhutaan. Ja yksi niistä oli luonto ja maalaisuus, se, että sä olet maalaistyttö. Yksi oli heikommista huolehtiminen. Ja se näkyy todella monessa asiassa, kun lähdetään puhumaan. Ja sitten yksi oli laulu ja ääni. Ja tavallaan tässä sulkeutuu nytten tämmöinen ympyrä, kun äänikirja on saatu valmiiksi. Kiitos Booknetin Heikki Savolaisen, joka oli tässä äänettämässä, ja tämä koko yhteistyö. Tätä ei olisi ollut, ellei Heikki olisi tätä ehdottanut. Kiitoksia siitä. Ja tosiaan 2 vuotta sitten aloitettiin, että kirjana formaattina ilmestyi viime heinäkuussa. Ja silloin oli julkaisutilaisuus ja me ollaan kierretty sen jälkeen monessa paikassa juttelemassa ja kuuntelemassa sun ihanaa ääntäsi, lauluja. Mutta jos lähdetään kiinni näin, että ei lähdetä nyt tällä kertaa puhumaan tämmöisessä lineaarisessa, eli mistä olet kotoisin ja mitä sitten ja näin, vaan puhutaan enemmän temaattisesti, niin tämä maalaisuus, se on kuljettanut sua Juankoskelta, Kuopion kautta, Helsingin kautta, Veikkolaan, ja sä koet edelleenkin olevasi maalaistyttö, eikö? Joo, kyllä. Koen hyvin voimakkaasti olevani maalta kotoisin, ja haluaisin kannustaa kaikkia meitä niin kuin korostamaan ja muistelemaan juuri niitä omia juuria ja niitä maisemia, missä ne omat juuret on. Mä olen siis lapsuuteni elänyt Juankoskella ja sitten Juankosken lähellä olevassa pienessä kylässä Riistavedellä,
joka nykyisin molemmat kuuluvat nykyisin Kuopion kaupunkiin. Vaikka Juankoskikin ehti olla oma kaupunki yhdessä vaiheessa, jota ihmettelin suuresti, että mistä tällainen nyt tulee, että kaupungiksi pitää ryhtyä. Mutta että nämä pienet paikkakunnat tuolla Itä-Suomessa, niin nehän on nyt tällä hetkellä semmoisia kuolevia kyliä ja kaikki työpaikat on menetetty. Siellä ei oikeastaan asu enää kuin vanhuksia. Onneksi vanhuksista pidetään hyvää huolta, mutta joka tapauksessa en ole ajatellut, että mä haluaisin palata takaisin sinne niihin omiin maisemiin asumaan. Se ei ole kiinnostanut. Mutta se, että mä haluan tietää, mitä siellä tapahtuu ja miten ne ihmiset, joiden kanssa minä olen käynyt siellä koulua esimerkiksi, kansakoulua, ja jopa myöskin sitä oppikoulua, mitä siihen aikaan käytiin 60-luvulla, niin mielenkiinnolla seuraan heidän elämäänsä, jotka sinne on edelleen jäänyt asumaan. Ja se, että se luonto on niin kuin yksi tämmöinen yhdistävä tekijä tällä hetkellä siihen lapsuuden maisemaan, niin se on, että tänä päivänä kun asun Veikkolassa, niin minä asun metässä. Ja se on semmoinen asia, mistä mä en luovu ennen kuin on ihan pakko, jos on joku päivä, että menee jalat alta ja tulee sen verran sairauksia, että on pakko päästä lähemmäs jotakin hoitolaitoksia, niin sitten ehkä on pakko muuttaa pois sieltä, mutta näin ollen niin tämä maalaisuus pitää mut jollain tavalla niin kuin aina jalat maassa. Mä tunnen jotenkin kasvavani maasta ja se on se mun maalaisuus. Ja aika erikoinen juttu, mitä tässä kirjassa on se, että sä edelleenkin asut siinä sun mummolan mökissä, joka on Riistavuorelta kotosi ja kuitenkin Veikkolas, mutta annetaan lukijoiden lukea se kirjasta, että se on, ja siellä on hieno kuvasarjakin tästä, että miten se on mahdollista, että elät Veikkolassa, mutta Riistaveden mummolassa. Riistaveden mummolan talo siirrettiin Veikkolaan ja mummola, joka oli siellä Riistavedellä, niin oli mulle hyvin tärkeä, koska mä elin kaikki 15-vuotiaaksi asti, kaikki kesät 3 kuukautta mä elin siellä mummon ja papan kanssa. Ja se on se muisto ja ne hirret on nyt sitten omaa kotia ja sitten myöskin lastenlasteni kotia, mummolaa. Ja sitten toisaalta tämä heikommista huolehtiminen, se on ollut sulle semmoinen elämän lanka jatkuvasti. Se näkyy tällä hetkellä sinussa, eli UNICEF. Pinssi niin, on sulle rinnassa ja olet ollut tänään vähän UNICEFin hommissakin ja olet ollut sitä jo 36 vuotta. On tällä hetkellä ollut UNICEFin hyvän tahdon lähettiläänä ja aion tehdä sitä tehtävää myöskin kyllä niin pitkään kuin elän. Mulla on upeita esimerkkejä UNICEFin vapaaehtoisissa, yleensä naisissa, jotka ovat, vanhin on 102-vuotias, joka teki vielä 101-vuotiaaksi asti UNICEF-työtä ihan säännöllisesti. Mulle tämä UNICEF on ollut siinä tavalla hirveän tärkeä, että, koska se on konkreettista tekemistä koko ajan. Ja se, mitä minä konkreettisesti teen UNICEFin eteen, on se, että mä kierrän kouluja, pidän oppilaille kansainvälisyyskasvatustunteja, jossa me keskustellaan maailman tilanteesta ja siitä, mitä esimerkiksi tällainen järjestö kuin UNICEF, mitä se tekee nimenomaan lasten hyväksi, koska sehän on oikeastaan ainoita lasten apujärjestöjä, jotka on joka puolella maailmaa. Tällä hetkellä muun muassa Ukrainassa tekee erittäin tiukkaa työtä. Ja sitten tämä ääni, joka on kuljettanut sua ihan pienestä tytöstä lähtien. Siis opitko ensin kävelemään vai laulamaan, sitäkin voisi kysyä, mutta se on kuljettanut sua ja se on kuljettanut sekä teatterin että musiikin, laulajan ja näyttelijän uran myötä.
osaatko sä, onko ne yksi ja sama asia sulle vai kumpi on tärkeämpi? Mitä ne merkitsee sulle? Kerro näistä. Sä oot ollut kuitenkin yli 50 vuotta jo lavalla. Joo. Kyllä se niin on, että kyllä mä ensin lauloin varmaan, kun kävelin, ennen kuin kävelin. Ja se laulu on jollain tavalla niin kuin merkannut minut. Se, että ääni on huomioitu, että aikuiset ihmiset ovat hyväksyneet aina sen äänen kautta ensisijaisesti. Ja se on ollut tietysti, se on varmasti jättänyt semmoisen hyvin voimakkaan jäljen itseeni. Ja sitten laulu on ollut semmoinen niin kuin tie niin moniin asioihin, että hyvin monet asiat, mitä mä oon elämässäni tehnyt, olen mä sitten ollut työssä tai harrastuksissa tai vapaa-ajalla, missä vaan, niin ne on laulun kautta aina auennut ne tiet. Ja laulu on ollut siellä niin kuin se semmoinen tärkein lähtökohta. Ja se, että sitten laulu vei myöskin sitten teatteriin, niin se jotenkin se on aika luonnollinen asia mun mielestä ehkä, että tämä ilmaisuvoima, mitä itsessäni olen kyllä jo niin pienestä lähtien huomannut, niin teatteri oli hyvä väylä niin kuin myöskin saada taas vähän niin kuin uusia näkökulmia siihen laulamiseen. Ja kun mä tänä päivänä opetan laulamista ja nimenomaan laulun tulkintaa, mä en ole mikään niin kuin lauluäänen opettaja sinänsä, koska mä rakastan nimenomaan sitä lauluääntä, mikä tulee jokaiselta ihmiseltä, joka haluaa laulaa. Yleensä kaikilta tulee jonkunlainen lauluääni. Ja sitten vaan etsitään se polku, millä tavalla se hänen äänensä toimii kaikkein parhaiten. Koska aina laulussa on tarina, ja se tarina on se kaikkein tärkein juttu, jota me kerrotaan laulamalla. Ja se vaan, että koska se on laulu, se on sävelletty se tarina, niin se tarina, se sävel tuo siihen tunteet automaattisesti mukaan. Ja jos laulussa ei ole tunteita mukana, niin se on... Silloin se on niinku semmoista teknistä suorittamista ja ehkä siinä ihaillaan äänen kvaliteettia ja näin ulkopuolelta. Mutta kaiken kaikkiaan mulle se laulaminen on aina ihmisen tarinoiden kertomista ja niiden, jollain tavalla niiden ylistämistä, niiden jakamista, jolloin sitten kuulija saa myöskin itse semmoisen kokemuksen siitä, että miten tämä tarina koskettaa minua. Että kauneus ja kosketus, ne on ne kaksi asiaa, mitä mä haluaisin pitää aina elämässä yllä. Mutta yksin sä et ole toiminut juurikaan. Eli aina on joku tärkeä yhteistyökumppani. Niitä oli Kuopion teatterissa jo ensimmäinen sun varsinainen teatterilava ennen teatterikoulua. Mutta sitten kun sä aloitit teatterikoulun, niin sieltä löytyi hyvin moneksi vuosikymmeneksi Toni Edelman. Kerro teidän yhteistyöstä. Joo, mä aloitin teatterikoulun 1900-luvulla, 1973-77. Ja 73, kun samaan aikaan kun mä aloitin, niin koulussa aloitti musiikin lehtorina Toni Edelman. Hän oli valmistunut Sibelius Akatemiasta. Niin kuin urut oli itse asiassa Tonin soitin, mitä hän siellä opiskeli. Mutta sitten hän tuli teatterikouluun opettajaksi ja Tonilla oli ihan alusta lähtien, hänellä oli nimenomaan tämä ajatus, että laulu on tarina, joka kerrotaan laulamalla kuulijalle. Ja sen tarinan selkeätä esittämistä, sitä me etsittiin koko se 4 vuotta teatterikoulussa ja Tonin kanssa alkoi yhteistyö tietenkin juuri sen takia, että meillä jotenkin alkoi heti synkata hyvin yhteen, että Toni halusi säveltää nimenomaan lauluja niin, että minä laulan niitä. Ja meidän ensimmäiset
äänit, mun ensimmäiset niin kun äänitteet on myöskin tehty just Toni Edelmanin kanssa silloin 74 oli varmasti ensimmäisiä ja sitten siitä eteenpäin jatkuvasti. Ja siellähän on varmasti joku muistaakin sitten sen ensimmäisen äänitteen, joka oli tämä Goethen runo Armaan läheisyys. Eli sua aattelen, kun päivän kimmeltessä nään aavat veet. Sua aattelen, kun kultaa lähtee vessä kuun kujanteet. Nään sinut omun kohotessa tiellä. Sun yhä nään, kun vaeltaja vaivoin kulkee siellä. Kuuntelen, kun lainen rannan kehtoon kohisten käy. Saan usein ääntäs kuuntelemaan lehtoon, kun hiljentäy. Oon luona sun pois kauaskin, jos lähdet. Syttyy tähdet, käy vierelleen. Laulu, jonka lauloin myöskin Tonille. Tonihan menehtyi 4 vuotta sitten. Ja kun Tonin hautajaisia vietettiin, niin hänen arkkuvierellään lauloin, vaikka luulin, että en pysty laulamaan tätä laulua siinä, mutta jostakin tuli Tonin voimat paikalle ja näin ollen pystyin kuitenkin laulamaan tämän laulun siinä. Ja Tonin kanssahan me tehtiin sitten teatterikouluaika tietysti, mutta sitten sen jälkeenkin tehtiin todella paljon. Toni sävelsi teatterimusiikkia moniin näytelmiin, jossa itse olin mukana Helsingin kaupunginteatterissa esimerkiksi. Ja sitten kun jäin freelanceriksi vuonna 1986 tuolta HKT:stä, niin sen jälkeen sitten meillä oli pitkät jaksot, jolloin me tehtiin edelleen yhteistyötä. Kierrettiin ympäri Suomea pieniä kirjastoja, pieniä konserttisaleja, joissa esitettiin. Usein kahdestaan oltiin, mutta sitten meillä oli myös välillä muita muusikoita, että oli tämmöinen kvartetti, joka musisoi yhdessä ja meillä oli yhteisiä esityksiä. Mutta että kyllä mä tavallaan niin kuin Toni on ollut mulle se semmoinen, joka avasi ne kaikkein suurimmat laulun maailman portit. Ja kyllä mä häntä pidän semmoisena niin kuin minun gurunani myöskin. Toinen hyvin tärkeä yhteistyökumppani löytyi heti, kun sä olit siellä HKT, eli Helsingin kaupunginteatterissa ensimmäisessä varsinaisessa roolissasi, niin Susanna Haavisto tuli sun vierelle hymisemään. Joo, ensimmäinen työ, minkä teatterikoulusta suoraan siirryi Helsingin kaupunginteatteriin näyttelijäksi ja nuorena näyttelijänä isossa talossa, niin se oli hyvin jännittävää aikaa se eka vuosi kaiken kaikkiaan, että pelotti monta kertaa, että mitenhän tätä työtä sitten oikeasti tehdään. Ja ensimmäinen työ oli Molièrin näytelmä Ihmisvihaaja, jonka ohjasi myöskin kurssikaverini, joka tuli suoraan koulusta siihen taloon, ohjaaja Arto af Hellström. Ja Arto tavallaan muokkasi sitä tekstiä, tätä Molièrin tekstiä sillä tavalla, että hän kirjoitti siihen näytelmään semmoisen mykän palvelustytön, joka ei puhunut mitään, mutta hän
hyräili koko ajan, aina kun tämä mun esittämä päärooli, naispäärooli tuli lavalle, niin aina ilmaantui sieltä näyttämön sivusta sellainen nuori palvelustyttö, joka alkoi hyräillä tämän mun roolini kanssa kaksiäänisesti Tonin säveltämää melodiaa. Ja se oli tavallaan semmoinen, ohjaaja halusi kuvata tällä nimenomaan sitä, että tämän nuoren naisen, joka naitettiin tämmöiselle vanhalle äijälle, ukolle, ja hänen elämänsä niin kuin tavallaan hänen koko nuoruutensa murtui siitä, että hänet naitettiin tähän hoviin. Niin tämä nuori palvelustyttö aina muistutti siitä, että ehkä jonain päivänä vielä voisi palata siihen entiseen maailmaan. Ja Susanna Haavisto oli ylioppilasteatterissa silloin, ja Arto Affe tunsi hänet sieltä, ja hän pyysi Susan siihen. Ja se oli meidän ensimmäinen niin kuin tämmöinen keikkamme, tämä Molière'n näytelmä, missä me sitten laulettiin, eli hyräiltiin yhdessä. Ja siitä alkoi meidän yhteistyö, ja nyt me ollaan tehty kohta 45 vuotta yhdessä yhteistyötä. Että meidän äänissä on hyvin semmoinen jännä soundi, että se summa, mikä niistä syntyy, on se, että Susa on selvästi alto ja mä olen selvästi sopraano. Ja sitten kun me laitetaan ne yhteen, niin välillä ne kuulostaa ihan siltä, että ei edes erota kumpiko laulaa, koska ne äänet muuttuu niin kuin hyvin samantyyppiseksi. Mutta sitten, ja sitten me voidaan myöskin mennä, minä voin laulaa matalempaa ja Susa voi laulaa korkeampaa stemmaa sieltä ja muuta. Ja Jukka Linkola varsinkin, sit, joka oli kapellimestarina Helsingin kaupunginteatterissa, niin hän sitten huomasi tämän, hän halusi ruveta käyttämään jalostaa tätä meidän yhteistä soundia. Ja näin me ollaan tehty sitten Jukka Linkolan kanssa ollaan tehty paljon erilaisia, tehtiin musikaaleja ja paljon laulumusiikkia, jossa me lauletaan sitten yhdessä. Ja tänä päivänä näytellään Susan kanssa ja lauletaan erityisesti niin tuolla Turun kaupunginteatterissa. Siellä pyörii tämmöinen kantaesitys Kysy siskoilta -niminen näytelmä, musikaali, jonka musiikin on säveltänyt Anna-Mari Kähärä. Ja se on loistava musikaali. Se kertoo naisten elämästä ja kaikesta siitä, mitä naiseus on. Ja siinä on viisi naisnäyttelijää, laulavaa naisnäyttelijää ja sitten kaksi naismuusikkoa. Anna-Mari Kähärä pianossa ja Sara Puljula bassossa. Ja eilen illalla juuri oli näytös Turussa. Eli että Susan kanssa jatkamme koko ajan yhteistyötä. Meillä on Susan kanssa myöskin se, että meillä on, kun me tehdään yhdessä näitä tämmöisiä musiikki, me käytetään nimeä musiikkitarina. Eli lauluista kootaan semmoinen palapeli, joka muodostaa sitten yhteisen semmoisen kuvan. Niistä lauluista syntyy se yhteinen kuva. Ja Esa Helasvuo on meillä ollut hyvin usein ja oikeastaan melkein aina sitten niin kuin säestäjänä näissä meidän yhteisissä musiikkitarinoissa. Niin, ja se vietit tässä ihan hiljattain 70-vuotispäiviäkin, missä Esa oli ilmeisesti mukana myöskin, eikö? Nyt tuolla niin, Kapsäkessä. Ei Esa ollut siellä. Esa ei ollut siellä. Tämän 70-vuotissynttäri perustui niin tähän uuteen materiaaliin. Eihän siellä vanhoja muisteltu ollenkaan, vaan uutta materiaalia. Eli tämä levy, CD-levy. Olen edelleen sitä mieltä, että CD-levyjä kannattaa tehdä, vaikka mulle on sanottu, että ei niitä kukaan enää kuuntele, ei kellään ole enää soittimiakaan jäljellä. Mulla on ainakin joka huoneessa CD-soitin, ihan vaan sen takia, että sitä musiikkia on hyvä kuunnella. Ja tämä Tulitikku tyttö -niminen CD siis ilmestyi vuosi sitten, kun mä täytin 70, mutta kun korona oli päällä, niin ei päästy juhlimaan eikä julkaisemaan sen kummemmin tätä levyä. Ja tämä on ihan puhdas korona-ajan tuote myöskin. Korona-aikana sattumalta löysin omalta kylältäni Veikkolasta säveltäjän Minna Miettisen, 40-vuotiaan nuoren naisen, 5 lapsen äidin.
Ja yhtäkkiä me huomattiinkin Minnan kanssa, että mehän voitaisiin ruveta tekemään yhdessä lauluja. Ja Minna myös itse sanottaa lauluja ja säveltää. Ja sitten tässä on monia muidenkin sävellyksiä. Mutta pääasiassa nyt tuolla mun varsinainen synttärikonsepti oli nyt sitten 2 viikkoa sitten tuolla Kapsäkissä. Ja koska sitä ei päästy silloin vuosi sitten viettämään, niin siellä oli Minnan keräämä bändi paikalla. Ja siellä oli lähes 15 soittajaa soittamassa, että parhaimmillaan, että meillä oli oikein hyvät syntymäpäiväkekkerit. Mitä sä siitä haluat nyt laulaa siltä levyltä? Juisen sanoitus. Tee taivas mielikuviin, se toteutuuko niin, luo ajatuksiin myös väylä helvettiin, ja ihmiskunta elää päivän kerrallaan. Ei valtakunnan rajaa, ei valtiaitakaan. Ei tappaa, ei kuolla edestä Messiaan, vain ihmiskunta luoda voi rauhan maailmaan. Tule mukaan päivä uniin. Ota osaa unelmaan. Me toteutamme kerran. Uneksien rauhan maailmaan. Ei juosta rahan perään. Kahleissa aatteiden, ei ahneutta, ei nälkää, vain veljeys ihmisten, vain ihmiskunta elää. Ota osa unelmaan. Me toteutamme kerran. Uneksien rauhan maailmaan. Eihän tänä päivänä voi muuta kuin uneksia rauhasta. Koska tilanne on niin järkyttävä tällä hetkellä, että tämä John Lennonin Imagine-laulu, joka on ilmestynyt, milloin muuten se alkuperäinen on ilmestynyt? Se on 71 just. Ja Jussi on siis minun koulukaveri, kansakoulukaveri Juankoskelta. Ja tämä laulu oli me oltiin 80-luvulla joskus jossain yhdessä oltiin samassa TV-ohjelmassa ja keskusteltiin siinä. Siinä ohjelmassa mä lauloin Juisen 15 yö -nimisen kappaleen. Mutta sen tapaamisen jälkeen niin mä sit sanoin Jussille, että mä haluaisin, jos mitenkään sulla on aikaa, niin voisit sä kirjoittaa mulle tekstin tähän, suomenkielisen tekstin tähän Imagine kappaleeseen. Ja ei siinä mennyt kuin viikko, kun semmoinen koneella käsin kirjoitettu nuotti, suomennos tai käännös. Tämä on enemmän, kummaksiko tätä nyt sanoisi, onko tämä suomennos vai käännös. Se on hyvin, hyvin musta sanatarkasti, että se on melkein käännös kyllä.
niin Juiselta tuli se teksti. Ja se on ollut mulla mukana koko sen ajan, mutta sitä mä en ole antanut sitä kenellekään. Myöskään joku on joskus pyytänyt, mutta mä en ole antanut, koska mä ajattelin, että mä joku päivä sen teen levylle. Ja nyt oli sen aika, 70-vuotiaana. Eikä näköjään, anteeksi vaan, mutta ei näköjään tämä aihe muutu miksikään. Ja sehän tässä surullista on. Mutta rauhantyö on muutenkin ollut sulla mukana ihan sieltä teatterikouluajolta lähtien. Sä lähit poliittiseen toimintaan mukaan ja se, mitä siitä sitten vuosien mittaan karisi pois ympäriltä, niin siihen jäi keskiöön nimenomaan rauhantyö. Ja sitä sä oot tehnyt Unicefin kautta, mutta myöskin monessa muussa. Ja pitänyt teksteissä ja lauluissa mukana. Tänä päivänä se on, niin kuin sanoit, entistäkin tärkeämpää taas. Tai valitettavasti. Kyllä, ja siis kyllähän me kaikki tiedetään, miten kummallisia ja miten niin kuin pelottavia aikoja me eletään tällä hetkellä. Että tänään on eduskunnassa keskusteltu Natosta, ja kyllä täytyy myöntää, että kyllä omat kantanikin ovat muuttuneet siitä, mitä ne on aikaisemmin ollut, valitettavasti. Niin, sä oot myöskin sieltä ihan opiskeluvuosista lähtien ollut mukana monissa laulujutuissa, muissakin kuin teatteriin liittyvässä, esimerkiksi Punaisessa langassa. Ja otan tämän esille vain sen takia nytten, että Punainen lanka esiintyy taas vappupäivänä Oulunkylän kirkossa ja Ukraina-tukikonsertissa. Siinä on paljon myöskin latinalaisen Amerikan musiikkia. Mitä kaikkea, sulla on paljon sieltä myöskin tämmöisiä suosikkeja ollut. Mitä haluaisit nostaa esille? Punainen lanka oli perustettiin 74 ja Harri Saksala, joka istuu myöskin tuolla, niin on toinen laulusolisti siinä yhtyeessä. Ja sehän oli, Punainen lanka oli jollain tavalla niin kuin aikaansa edellä, oikeastaan voisi sanoa melkein, koska mehän tehtiin tällaista niin kuin kansanmusiikkia eri maista, eri puolilta maailmaa kerättiin kansanmusiikkia. Ja tavallaan se oli se meidän tapamme myöskin tätä rauhan sanomaa viedä eteenpäin, että kaikki maailman kansat ovat ja kaikki kulttuurit, olisi hyvä, että ne toimisi yhdessä. Ja tekisivät yhdessä työtä, koska itse asiassa kaikkien maiden lauluissa oli ihan samat teemat. Haettiin rakkautta, ensisijaisesti rakkautta haetaan, jolla voitaisiin muuttaa maailmaa paremmaksi kaikille ihmisille elää. Ja tietysti sodan vastustaminen, se oli hyvin vahva teema lähes jokaisessa laulussa. Ja sitten myöskin tietysti me tuotiin esille niin kuin näitä vanhoja suomalaisia työväenlauluja ja lauluja, jotka on liittynyt esimerkiksi kansalaissotaan ja tämmöisiin asioihin. Ja se oli hyvin tärkeä bändi myöskin silloin. Siinä 74 sinne 80 asti, kun me aktiivisesti toimittiin. Mutta nyt me ollaan sitten aina kerran vuodessa kokoonnutaan ja esitetään niitä vanhoja lauluja. Ja siihen aikaan oli siis nimenomaan Lattari, Etelä-Amerika, kaikki nämä Chilen tapahtumat esimerkiksi oli siellä myöskin hyvin pinnalla. Ja sitten Boliviat ja Perut ja kaikki nämä maat, jossa ihmisten, varsinkin niiden ihmisten, jotka yrittivät rakentaa sitä rauhaa konkreettisesti itse, niin heidän elämänsä oli ihan mahdotonta. Heitä yritettiin tappaa koko ajan. Mitäs vielä Punaisesta langasta? Otetaanko sieltä Chilen puolelta yksi laulu tähän väliin? Niin, joo. Sieltähän itse asiassa espanjan kieli tuli silloin myöskin sillä tavalla mun elämääni. Mun teki mieli laulaa jostain syystä espanjaksi. Ja tietysti kuubalainen laulaja Omar Portuondo oli mun suuri ihanteeni. Tapasin hänet useammankin kerran sitten myös, ja sitä kautta myös tämä espanjan kieli oli semmoinen, että mä halusin ruveta opiskelemaan sitä myöskin. Ja,
enkä tiennyt vielä siitä asiasta yhtään mitään, että tällä kielellä tulee olemaan todella suuri merkitys mun elämässä. Mutta noihin aikoihin liittyy myöskin laulu, Violetta Parran laulu Gracias a la vida, joka oli silloin meidän ohjelmistossa ja on tänä päivänä mun ohjelmistossani aina, kun mahdollista. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano y luz alumbrando, y la ruta del alma del que estoy amando. El ama su aquiten, sain sulta paljon, sain sulta äänen ja kirjainten muodon. Ne sanoiksi muuttuu ja ymmärrän selvän sanat ystävyyden, hellyyden, luottamuksen. Nuo valoaintiennein heittää, missä kuljen. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto. Así yo distingo dicha de quebranto, logos materiales que forman mi canto, que es mi propio canto. Gracias a la vida, el ama su aquiten. Mitä voi lisätä? Joo, tämä espanjan kieli on todella semmoinen, joka on nyt sitten tänä päivänä hyvin vahvasti mun elämässäni myöskin, niin kuin teidänkin elämässä. Että koska lapsenlapset ovat espanjankielisiä, niin se on, siitä on saanut vielä lisäpotkua koko ajan, että sitä kieltä on ihan oikeasti, sitä pitää opiskella. Ja kun opettajat on siinä vieressä, niin se on mukava, hyvä asia. Tähän olisi varmaan hyvä lopettaa tähän kiitoslauluun, mutta onko yleisöllä kysyttävää? Mistä tätä äänikirjaa voi tilata? No niin. Kun kirjan voi aina näyttää näin, niin. Mutta äänikirjaa ei voi näyttää. Ääni. No niin, kiitoksia. Äänikirja löytyy tällä hetkellä Storytellista ja Ellipsistä ja sitten se on tulossa vielä parille muullekin alustalle ihan ladattavaksi myös ja kuunneltavaksi sieltä. Sain tänään heti kysymyksen, että löytyykö tämä kirja Seliasta? Ei löydy Seliasta. Mutta se pitää panna sinne. Se täytyy tutkia se asia, mikä siinä on. Ehdottomasti, kyllä. Se pitää kyllä. Olla. Sehän on näkövammaisten äänikirja. Juuri, kyllä. Ja siinähän on vähän kaikenlaisia, sanotaanko, piirteitä ollut siinä Selja toiminnassa, eli niitä selvittelemme parasta aikaa. Hienoa, kiitoksia. Kiitos. Kiitos yleisölle. Kiitoksia ja oikein ihanaa nyt kevään tuloa kaikille. Ja sunnuntaina, jos vaan, eikö se ole ensi sunnuntai jo? Ensimmäinen päivä toukokuuta. Kyllä se lähellä on. Seuraava, eli kymmenisen päivää vielä odotellaan. Joo, niin tervetuloa tuonne Oulunkylän kirkko ja kello, onko se 15? Kello 15 ja vapaa pääsy. Vappupäivänä, nimenomaan. Vappupäivänä, kyllä. Vappupäivänä on hyvänä mennä kirkkoon. Joo. Kyllä. Ja myöskin voisin, niin se on Ukraina, joo. Sitten voisin myöskin vielä mainita 29. päivää perjantai-iltana tämä Pikku Finlandia, tämä nykyinen uusi paikka siinä, kun Finlandia-talo on siis remontissa ilmeisesti, niin siinä on Pikku Finlandia, niin mä olen siellä mukana tämmöinen
insinöörinaisten kuoro, Four Hats-niminen kuoro. Heillä on, oliko se nyt 20-vuotis vai 15-vuotis konsertti, ja mä laulan heidän kanssaan siellä konsertissa toisella puoliajalla nimenomaan. Ja se, miksi mä olen sotkeutunut insinöörinaisten joukkoon, johtuu siitä, että säveltäjäni Minna Miettinen on tämän kuoron vetäjä, niin sen takia tämä on se yhteys siihen. Mutta siellä kuullaan myöskin muutama pari semmoinen niitä 80-luvun Jukka Linkolan helmiä, tämmöisiä lauluja, jotka on jäänyt ehkä turhan paljon laulamatta tänä päivänä, koska mä oon aina miettinyt sitä, että kun on niin paljon lauluja, jotka jäävät jonnekin menneisyyteen, että olisi vähän niin kuin tuntuu, niin kuin on joku semmoinen laulujen hautausmaa ja siellä ne on sitten makoilee ne laulut. Kukaan ei niitä laula. Mutta pitäisi nostaa sieltä nyt esille, kaataa kaikki hautat. Mutta kyllä sä oot niin paljon ehtinyt laulaakin, että niin. Et toinen elämä vielä, niin kyllä se siitä. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos Elina. Kiitos.